Mä voisin tässä nyt aloitella sitten. Olen siis Antti Majava ja edustan Mustarinta-seuraa, jonka on yhdessä Alma Heikkilän kanssa perustanut 2009 tai oikeastaan 2010 tuonne Hyrynsalmelle. Tämän luennon otsikko taisi olla jotakuinkin, että taide ja ympäristö. Oliko se nyt vaikuttaminen vai vallankumous? Äsken mä olin sitä mieltä, että se oli vallankumous. Okei. Ihan hyvä niin, koska pitää jäädä sitten himmailemaan, että mennään siihen vallankumoukseen. Mulla on siis täällä mukana meidän julkaisuja ja mä näytän tässä muutamia kuvia ja esittelen meidän toimintaa näiden julkaisuiden kautta, joita meillä nyt on tällä hetkellä siis jo 3 julkaisua ollaan tehty mä laitan kiertää nyt heti alkuun tässä. Mä kerron näistä sit lisää myöhemmin, mutta se voi olla ihan hyvä, että mä laitan nyt jo kiertoon näitä. Ja mä joudun sen verran mainostaa, kun siis on pirun kallista tää painattaminen, niin mä en pysty lahjoittamaan näitä muuten kuin ehkä tämän yhden sitten kohtuusvaarassa tiimille, mutta näitä voi ostaa sitten sopuhintaan, olisiko se vaikka 8 kappaletta. Meidän uusi Keynes-julkaisu, mutta tosiaan kerron vähän tarkemmin mitä siinä nyt on tuossa myöhemmin, mutta mä laitan nyt, että nämä kiertää vaikka tästä. No sä tiedät. Suosittelen. Mä laitan tämän kiertää sitten toisesta päästä, niin voitte samalla vähän katsella. Siellä on siis molemmissa julkaisuissa jonkun verran kuvamateriaalia Mustarinteesta taas sitten vähän tunnelmiin sitten, että miten se taide ja ympäristövallankumous meillä nyt jotenkin toisiinsa linkittyy. Mutta mä aloitan tämmöisellä kuvalla mahtavaa eli Kuvataideakatemiassa opiskeltiin siinä 2000-luvun alusta vuoteen 2008. Meitä oli siinä semmoinen porukka, jotka samaan aikaan opiskeli ja havahduttiin sitten siihen, että tämä ympäristökriisi on aika hurjassa vaiheessa jo ja ei ole näköpiirissä sitä, että joku muu voitaisi tämän homman kuntoon. Että me voitaisiin keskittyä niin kuin taiteen tekemiseen ja tällaiseen syvämietteiseen niin kuin taiteilijan rooliin. Ja mulla ei ole siitä mitään sitä vastaan, mutta todellakin haluaisin itse olla hyvinkin vaikkapa teoreettinen ja uppoutua sinne taiteen saloihin ja niin edespäin, mutta sitten tilanne kuitenkin vaikutti siltä, että tilanne on vakava. Et nyt on pakko ryhtyä niin kuin aika laajalla rintamalla miettimään, että mitä me nyt sitten voidaan, mitä mä voin tehdä, mitä me taiteilijat sitten voidaan tehdä tässä tilanteessa. Ja kaikki ei nyt ole mennyt niin, että me oltaisiin keskitytty vaan sit pelkästään siihen taiteen tekemiseen, vaan mitä enemmän on toiminut tässä ympäristökysymyksen parissa, niin sitä enemmän koko ajan ihmetyttää se, että kuinka vähän siihen edelleenkään suunnataan huomiota. Esimerkiksi valtiovallan taholta, eli ihan hirveä savotta on meillä kaikilla. Ja sen olisi pitänyt olla sen savotan edessä jo 40 vuotta sitten. Vieläkään ei ole kauheasti mitään myönteistä kehitystä tapahtunut. Eli nyt sitten joudutaan vaan tekemään parhaamme sen eteen, että tilanne jotenkin muuttuisi, että me laajasti ymmärrettäisiin, että mihin kaikkeen meidän täytyy ryhtyä, jotta me voidaan välttää ne ihmiseltä tuhat, mitkä koko ajan niin kuin lähestyy. Ja kriisihän meillä tavallaan on monessa mielessä päällä jo, että ei se ole enää edessä päin. Mutta se strategia, mitä nyt lähdettiin sitten vetämään, niin olikin sen tyyppinen, että mä ensin vedin siis Kuvataideakatemiassa semmoisen opintokokonaisuuden heti valmistumisen jälkeen, tai siis luentokokonaisuuden,
jossa eri alojen asiantuntijat puhuivat ilmastonmuutoksesta ja tarkoituksena oli keskustella ja saada tietoa siitä, että mikä on ilmastonmuutoksen nykytila ja ehkä miettiä just sitä, että miten taiteilija voi siinä kontekstissa toimia ja mikä rooli taiteella voisi olla tämän ilmastonmuutoksen niin kuin pysäyttämisessä tai edes siinä havahtumisessa. Ja samalla tietysti ruvettiin pohtia sitä myös, että mikä rooli taiteella on tämän koko ihmisen ja luonnon välisen suhteen vääristymän jonkinlaisena aiheuttajana, ettei taide siinä mitenkään ulkopuolinen ole ollut eikä mitenkään viaton. Että suuresti ihailemani taidemaalari Barnett Newman, abstraktin ekspressionismin tämmöinen suuri hahmo, niin hänhän oli anarkisti ja myöskin suuri kulutusyhteiskunnan ihailija. Eli hän koki, että maailmansotien jälkeinen rauhan tila maapallolla saavutetaan tämmöisen kulutusyhteiskunnan kautta. Näin ehkä sitten jossain mielessä onkin ollut, ainakin jotkut alueet maailmassa onkin voinut elää nyt sitten rauhallisissa merkeissä, mutta ongelmat on nyt sitten tosi niin kuin jyrkästi vastassa ja taide on ollut luomassa sitä niin kuin ikään kuin epäkestävää ihmisyyttä ja ihmiskuvaa, mikä meillä nyt on tässä se ydinkysymys. Mutta tosiaan siis Helsingissä kaikki tuntui kaatuvan päälle. Oli semmoinen tunnelma, että mihinkään ei oikeastaan pystynyt pureutumaan kunnolla, ei pystynyt saamaan niinku tietoa ei pystynyt omaksumaan tietoa riittävästi eikä varsinkaan harkitsemaan, että mitä nyt pitäisi tehdä ja millä tavalla me niinku päästään käsiksi ylipäätään siihen ydinproblematiikkaan, että mikä tässä nyt mättää. Ja silloin mulla oli semmoinen harrastuneisuus erämaisia ympäristöjä kohtaan. Mä olin Lapissa ollut jonkun verran ja mulla oli itse asiassa siellä semmoinen ateljeeksi tarkoitettu pieni mökki siellä Loukisenjoen varrella sattumoisin ihan lähellä sitä paikkaa, mihin tuli tää kultakaivos Kittilässä. Siellä ollessa niin mä havahduin siihen, että eihän täällä hemmetti ole niinku metsää oikeastaan ollenkaan. Se oli kaikki semmoista niinku tosi raasti hoidettua talousmetsää siinä sen erämaamökin ympärillä. Ja mietin, että miksi ihmeessä mun pitäisi 1000 kilometriä sitten matkustaa sinne fiilistelemään, kun se on ihan lohduton se ympäristö. Ja sitten mä tajusin, että nyt niinku, sit mä valmistuin Kuvataideakatemiasta ja mä niinku, ja yhdessä kavereiden kanssa niin pohdittiin sitä, että miten me päästään nyt niin kuin johonkin prosessiin, joka olisi jollain tavalla produktiivinen tässä niin kuin ympäristökysymyksessä. Ja se tuntuu vaativan ensinnäkin yhteisöllisyyttä, ei niin, että mä lähden jonnekin niin kuin erämaahan yksin jonnekin mökkiin mietiskelemään ja tekemään taidetta semmoisessa perinteisessä individualistisessa hengessä, vaan että meillä täytyy olla joku yhteisöllinen projekti, jossa me kootaan sitä näkemystä laajasti, että miten ihmiset kokee tämän ja mistä tässä on kyse. Ja sitten myöskin tämmöinen traditio mua kiinnosti suuresti, että mä olin jo Kuvataideakatemiassa jonkun verran joutunut tekemisiin tai päässyt tekemisiin tämmöisen Black Mountain College jutun kanssa, eli se oli tämmöinen taiteilijayhteisö 50-luvulla Jenkeissä, North Carolinassa. Sinne kokoontui 50-luvun, 60-luvun suurimpia taiteen nimiä ja uudistajia, kuvataiteen ja tanssin ja monien muidenkin kirjallisuuden alalta. Nämä henkilöt pohti siellä, siinä oli myöskin vahvana tiede, eli siellä oli myöskin tieteen edustajia, jopa itse Einstein taisi vierailla siellä. Ja mä en kauhean paljon siihen niin varsinaisesti faktojen kautta perehtynyt, mä jotenkin vaikutuin siitä, että mahtoi olla hyvät keskustelut siellä niin kuin iltasella, kun on se kumpuileva maasto ja maailman terävimmät tyypit siellä niin kuin jakaa ajatuksia. Ja sillähän oli siis sillä Black Mountain Collegella sellainen merkitys, että oli tietysti sotien jälkeen tämä niin sanottu eksistentiaalinen hätä tai kriisi, mihin tästä ihmiskunnasta oikein on.
No sitten Barnett Newmanilla oli tämä ajatus, että kuluttajuus ja tietysti kauhean monella muullakin jenkeissä oli siinä aikaan se ajatus, että kulutusyhteiskunta on sitten se rauhan tae ja amerikkalainen yhteiskunta on se, mikä pitää levittää ympäri maailmaa. Mutta paljonhan siellä oli myös kriittistä näkökulmaa tähän. Mutta joka tapauksessa Black Mountain Collegein ydintarkoituksena oli luoda ikään kuin uusi ihmisyys tai ihmiskuva. Ja niin tosiaan tapahtui. Siellähän sitten enemmän tai vähemmän Black Mountain Collegeen liittyen syntyi tämä niin kuin nykyisin jo modernismina ehkä tunnettu, ei modernismi siellä syntynyt, mutta semmoinen niin kuin se ajattui tämän modernismin kulta-aikaan kuitenkin, ja tämä abstrakti ekspressionismi nyt jossain määrin on sitä modernismin semmoista taiteilijanerouden, Jackson Pollockit ja muut, niin se oli sitä niin kuin maailmaa, jonka sitten tämä postmoderni ikään kuin sitten muutti toisenlaiseksi, mutta että meidän niin kuin yhtymäkohdat Mustarin ja Black Mountain Collegein niin kuin välillä on se, että silloin oli tarpeen pohtia uusi ihmiskäsitys sen ajan ongelmista käsin, ja nyt me koettiin se sama tarve. Et meidän itse asiassa täytyy lähteä kaupungista pois. Nämähän oli newyorkilaisia taiteilijoita, pääosin kaupungeista tulevia taiteilijoita, jotka sinne North Carolinan niin kuin kumpuilevaan vuoristoon, loivaan vuoristoon meni. No tähän liittyy oikeastaan Mustarinnan nimi aika voimakkaasti siten, että kun me sitten löydettiin, no menen tähän kuvaan vähän no niin, eipäs liikutella no joo, mutta me löydettiin siis Hyrynsalmelta sopiva paikka tosiaan. Tämä on Paalikan luonnonpuisto, mikä tuossa näkyy tuollaisena mustana läiskänä. Pohdittiin siis sille nimeä, että mikä tämä meidän yhteisöllisen projektin nimi on. Me löydettiin sieltä Paalikan vanha kansakoulu, johon sitten ajateltiin tämmöinen yhteisö niin kuin ikään kuin perustaa, tai oikeastaan se ei kyllä alusta alkaenkaan ollut yhteisöajatus, vaan se oli ihan tämmöinen yhdistys ja taiteilijaresidenssi ja tutkijaresidenssi. Meillä ei ollut siis tarkoitus niin kuin koota ihmisiä varsinaisesti asumaan sinne, vaan nimenomaan työskentelemään niin kuin kuukaudesta 3 kuukauteen mittaisiin periodeihin. Mutta siis Mustarinnan nimi on, sehän on siis Kolihan on tunnettu myös Mustarintana, ehkä tiedätte. Se johtuu siitä, että tämä on karhujumaluuden, tai Kolin vaara oli tämmöinen karhukultin palvontapaikka, ja se Mustarinnan nimi muutettiin, siis mun tietojen mukaan, täällä varmaan joku voi tuntea tämän tarinan paljon paremmin, niin se muutettiin Koliksi sen takia, että se oli niin pakanallinen nimi, että ei voitu hyväksyä tällaista voimaperäistä pakanalliseen karhukulttiin liittyvää nimeä tälle alueelle, ja siitä lähtien sitten 2000-luvun puolivälistä tämä on tunnettu Kolin vaarana ja alueena. Mutta siellä Hyrynsalmella, missä me ollaan, niin se vaara on edelleen, tai oikeastaan se vaaran nimi on Paalikan vaara, mutta se alue, eli tämä, haluaisiko koskea tuohon enää, mutta yritän tästä vähän. No niin, eli siis tämä Paalikan luonnonpuiston keskellä, missä meidän niin paikka on sitten ihan niin Paalikan luonnonpuistossa kiinni, niin se tunnetaan Mustarinnana. Sen karttanimi on edelleen Mustarinna. Eli siellä nyt ei sitten ollut sellaista kristillisyyttä tai niin voimakasta kristillistä lähetys- tai muuta asennoitumista, että siellä se sallittiin, että semmoinen paikan nimi on. Ja ihan sama taustahan silläkin on, eli se liittyy tämmöiseen karhujumaluuteen tai karhukulttiin. Ja Mustarinna siis tarkoittaa karhua, mutta se tarkoittaa myös vainajien ja henkiolentojen kukkuloita. Ja tosiaan meillä oli vaikka mitä nimiehdotuksia, meillä oli vaikka Taikavuori oli yksi tämmöinen, että sehän voisi olla kiva paikan nimi ja kaikkea muuta. Sitten katsottiin vaan kartasta, että niin tämähän on Mustarinta, siis teellä. Ja no okei, tässähän se nimi sitten on. Sitten mä luin sen tutkimuksen, Kolin kansallispuiston tällainen, se oli joku revisited, siis joku tällainen englanninkielinen tutkimus, jossa oli niin kuin joku tällainen ehkä feministinen näkökulma siihen, että miten tämmöinen kansallispuistokokemus ikään kuin
välittyy tai mitä elementtejä siihen liittyy. Ehkä joku on joskus lukenut sen. Mutta siinä käytettiin poliista nimitystä mustarinta, mutta se oli käännetty englanniksi Black Mountainiksi. Ja tämä oli siis, niin kun tämä Black Mountain oli jo alusta lähtien semmoinen esikuva meille, ja sitten kun me oltiin sattuman oikeasti päädytty siihen, että me katsotaan vaan kartasta, että mitä siinä meidän alueella lukee, ja otetaan se karttanimi, niin sitten oli aika jotenkin semmoinen mielenkiintoinen sattuma, että itse asiassa se englanniksi on nimenomaan Black Mountain se alue, missä me ollaan. Ja tämmöiset sattumukset ohjaa mua niin taiteilijan työssä aika paljon, että asioiden pitää salaperäisesti loksahtaa jotenkin, niin kuin, että siis kaikkea ei voi tiedostaa, mitä tapahtuu. Ja näin siinä sitten kävi, että me ollaan niin kuin, voidaan niin kuin sanoa, että me todella ollaan tämmöisen Black Mountain hengen niin kuin, parissa. Ja se Black Mountainhan oli siis kuusimetsien, niin kuin, se nimi tulee myös siellä siitä, että se on tummia kuusimetsiä. Ja näitähän on siis Schwarzwald on myös semmoinen tummien kuusimetsien, ainakin alun perin, niin kuin, ainakin nämä kuppuloiden lakialueet on ollut kuusimetsää. Ja siinä on sellainen sielumaisema, joka ilmeisesti liittyy jotenkin tämmöiseen, että kun haetaan vastauksia johonkin äärimmäisen syviin ja oleellisiin kulttuurisiin tai yhteiskunnallisiin kysymyksiin, niin ainakin tietyt ajattelijat siinä on olemassa traditio, että on lähdetty tämän tyyppisille alueille, tämmöisille kumpuileville alueille, missä sitten sattumoissa on vielä 6 metsää. Mutta ei niin välttämättä niin jyrkkää vuoristoon, eikä välttämättä sitten ihan tasamollekaan. Tällainen kumpuileva maasto tukee tällaista uuden ihmisyyden syntyä. No niin. No, nyt sitten tämä tarina tuli tässä ehkä jollain tavalla kerrottua. Kysykää lisää siitä sitten vaikka illan mittaan. Nyt mennään konkretiaan, eli tämä on nyt se, mitä on jäljellä niistä vanhoista kuusimetsistä. En nyt voi tossa kuten. Eli tässä näkyy Google Maps-kuva. Ja silloin kun me etittiin sitä paikkaa, tai tuli myyntiin Hyrynsalmella tuommoinen paikka, ja se oli ehkä se kaikkein surullisin ongelmakiinteistö, mitä Suomesta saattoi löytää myös hintansakin puolesta. Mä rupesin vähän tutkimaan, että no missä tämä nyt oikein sijaitsee, että onko tämä niin todella syrjässä. Tässä ei kyllä toivo häivääkään, jos yritetään tätä yhteisöllistä projektia ja vielä taidenäyttelyitä järjestää, että se nyt kukaan. Sitten mä katsoin korkeuskäyriä kartasta, mitkä nyt ei tässä näy, niin siinähän olikin aika tiuhaa niitä, eli rupesi havahtumaan siihen, että se on korkealla. Se onkin Kainuun toisiskorkein vaara, minkä melkein laajalla se Mustarinta-talo, eli Paleton vanha kansakoulu, mystisesti sijaitsee, siis se on tosi outo paikka koululle. Ja sitten kun mä katsoin satelliittikuvista, niin siinähän on tämmöinen tosiaan tumma läntti, mitä mä en silloin niin tajunnut 2008, niin mikä tää edes on. Niin hetken ajattelin, että se on järvi, että tämähän on hienoa, että se on järven tää talo. Että sehän on itse asiassa niin ehkä ihan kannattavakin ostos. Mutta sitten selvisi, että se ei ole tosiaan järvi, että nämä on järviä nämä täällä. Mutta tämä on siis se kuusimetsä, se Palekan luonnonpuisto ja sitä ympäröi. Ja tässä näkyy niin Metlan metsäntutkimuslaitoksen tutkimusmetsä. Ja nämä läntit täällä on myöskin sitä vanhaa kuusimetsää. Ja nämäkin on niin ehkä noin parisataavuotiaita, pääosin nämä tumman vihreät tässä. Mutta siellä on hetkittäin paikotellen semmoisia kohteita, mihin ihmiset ei ole koskaan kajonnut. Ja tiettävästi se on niitä ainoita paikkoja Suomessa, missä sellaista metsää on löydettävissä, missä ei ole mitään merkkejä ihmistoiminnasta. Ja sen takia Palekan luonnonpuisto siihen siis on perustettu, että se erottui jo silloin, oliko se nyt 40-luvulla, kun se siihen perustettiin, niin silloin jo erottu, että tämä on aika erikoinen paikka. No tässä näkyy ympärillä sitten tämä NS-mosaikki. Tämä on kaikki siis talousmetsää ja istutettua pääosin kuusimetsää korvattu mäntymetsällä ja ei kovin hääviä, mutta
paikallinen tietysti sekin on ihan kivan näköistä, mutta täällä nämä erot metsän ja metsän välillä on aika selkeät, että onhan tää ihan uskomaton tää kuusimetsä. Kuinka iso alue se on, tuo tumma alue suunnilleen? No, toi on niin kuin Palekan luonnonpuisto on muistaakseni, no siis toi koko tumma alue tuossa on ehkä 10 kilometriä päästöpäähän. Eli siis niin kuin ylhäältä alas ja sitten sen joku 5-6 kilsaa ehkä niin kuin laidalta laidalle sivusuunnassa. Eli se on sellainen metsä, missä sinne Palekan luonnonpuistohan ei saa mennä, että se on niin kuin suljettu kokonaan. Että sinne menee yksi polku, mutta se ei ole kovin lähellä Mustarinnan taloa, mistä sinne pääsee. Mutta sitten nuo muut alueet, jotka ei kuulu siihen luonnonpuistoon, niin ne on avoimia ihmisille, mutta niissä on myöskin sit käynnissä niin kuin jatkuvasti se prosessi, että hakataan ne, vai mitä niille tehdään. Eli jatkuvastihan se saa peloissaan, että hakataanko ne viimeiset vanhat metsät, missä saa liikkua, niin pois. Ja tätä kuvaa kun suurentaa, nyt kun ei nettiyhteyttä, mä en pysty zoomaamaan sitä, mutta tämä siis tumma läntti näkyy Suomen satelliittikuvassa, missä näkyy koko Suomi, niin se näkyy siinä keskellä tummana länttinä. Se kertoo jotain siitä, että kuinka paljon meillä on vanhaa metsää tässä maassa jäljellä. Onhan sitä muuallakin, mutta ne on ihan tällaisia pikkusirpaleita vaan siellä täällä. Eli sinne me siis mentiin ja siellä me yksi teema meille oli se, että me niinku haluttiin ei eskapistisesti paeta kaupungista ja mennä nautiskelemaan luonnon rauhasta sinne, vaan me haluttiin myös se vertailukohta, että meillä on oikeasti joku sellainen luonnon tilainen ympäristö, että me pystytään havaitsemaan sitä, niin kun taiteilija työskentelee tässä näin, sitten on iso ikkuna ja sieltä avautuu näkymä suoraan kutakuinkin luonnontilaiseen metsään, niin silloin meillä on vertailukohta tavallaan sille ihmisen ja luonnon muotokielelle. Ja tämä kiinnosti, että kun me tuotantorakentamassa kuitenkin vielä opiskelemme jonkun verran anatomiapiirustusta, ihmisen anatomiaa, niin me ei kokonaan tämä luonnon anatomia niin kuin välistä. Eli siellä ei niin kuin lainkaan käsitelty sitä, että mikä on ihmiselle tyypillistä muotokieltä, mikä on sitten luonnolle tyypillistä. Tämähän on vaativa keskustelu, että ollaanko me osa luontoa ihmisenä vai ei. Mutta hämmästyttävän paljon me tuotetaan asioita, jotka on aika eri muotoisia kuin mitä sä voit löytää luonnosta. Mä tykkään aika paljon tuosta ihan minimalismista ja kyllä se on niinku jotain semmoista, että siinä on niinku löydetty joku tämmöinen maalariksi musta kuutio, tai valkoinen kuutio, tai edes kuutio 4, niin on se jotain sellaista, missä on niinku mun mielestä ikään kuin ajauduttu tai sitten päästy johonkin sellaiseen, joka on niinku, se on niin kaukana luonnosta, että se on huimaa. Ja se jotenkin se, mun mielestä yhteiskunnassa toistuu se semmoinen niinku uskonnollinen suhtautuminen siihen, että jos me saadaan aikaiseksi jotain, mikä ei niinku muistuta lainkaan mitään sellaista, mitä luonnossa on löydettävissä, niin siihen kiinnittyy meillä aina se niin innostus ja jopa sellainen palvonta. Että me palvotaan niitä muotoja, jotka on mahdollisimman kaukana luonnosta. Ja tällaisia havaintoja mä oon itse nyt sit voinut suorittaa tuolla, mutta eihän kaikki näe tätä näin. Ja siis meillä residenssissä me vierailee vuosittain kansainvälinen taiteilijaresidenssi siellä. No tässä näkyy vähän sitä metsää. Tämähän on siis tämmöinen tepastelu ja jonkinlainen, siis tällaista siellä sitten tehdään, mennään sinne metsään ja ihmetellään ja ei niinkään semmoista niin perinteisessä merkityksessä, että meillä ei yleensä välttämättä ole mitään koreteksia tai muuta yllä, että lähdetään niin kuin ikään kuin myöskin vähän siinä mielessä, että haetaan siihen luontoon jotain semmoista suhdetta, mikä ei ole tällaisen niin kuin täysin valmiin kaavan mukaista. Ja ihan pukeutuminenkin jo vaikuttaa aika paljon siihen, että jos sä vedät tietyn tyyppiset kledit päälle, niin totta kai sä niin omaksut myös jotain roolia suhteessa siihen metsään. Tässä ei hirveän hyvin näy, että taiteilijan kollega Nestori Syrjälämä esimerkiksi tommonen hyvin urbaani asukokonaisuus tuossa. Mutta joo, siis kansainvälinen taiteilijaresidenssi on se, mitä me siellä tehdään.
ympärivuotisesti ja se on siis myös tutkijaresidenssi, että siellä vierailee joku semmoinen 40 taiteilijaa ja tutkijaa vuosittain. Sitten on erilaisia tapahtumia ja kaiken näköistä siellä Mustarintatalolla, ja sitten meillä on alkanut olla yhä enemmän myös muualla kuin siellä Mustarintatalolla. Tämä ajattelutapahan on semmoinen, että tämä nyt ei kyllä mitenkään niin pelkästään Hyrynsalmella, tai tämän ei tarvitse sijoittua sinne, mutta se on äärimmäisen tärkeää, että on se talo siellä Hyrynsalmella, että meillä on niin juuret, meillä on joku sellainen päämaja, missä me voidaan myös sitten järjestää semmoisia niin syvämietintäsettejä, missä niin kuin ollaan jotenkin tosi selkeästi jossain tietyssä paikassa. Jos me niin tavattaisiin Helsingissä jossain seminaaritilassa, niin me ei kyllä päästäisi ollenkaan sinne, mihin mun mielestä me ollaan nyt niin kuin jo päästy. Ihan sen ansiosta, että me ollaan näillä kukkuloilla, eli täällä Suomen Schwarzwaldissa tai täällä Black Mountain, Finland, mikä tää onkaan sitten. Tässä meillä on sitten tämmöistä kierrosta siellä metsässä, eli me mennään sinne sitten kaiken näköisten porukoiden kanssa. Tämä on meidän näyttelyavajaisessa, koska pari vuotta sitten siellä metsässä meillä on luontopolku ja se on Metsähallituksen mailla se polku ja sinne ollaan toteutettu sitten aina silloin tällöin myös teoksia ja tässä ollaan ryhmän kanssa siellä. Mutta meidän päätoiminnot siis on tosiaan se taiteilijaresidenssi ja sitten vuosittain kesäaikaan järjestetään näyttely, joka yleensä aina linkittyy nimenomaan luontoteemaan ja siihen niin kuin eri ihmisen ja luonnon välisen suhteen niin kuin eri aspektien ikään kuin tutkimiseen. Ja no niin, mä oon laittanut toisen ihan samanlaisen. No tää on nyt kuitenkin sitä, millä siellä yleensä mässäillään, että siellä on näkötorni siellä vaaran lailla aika lähellä, mutta 700 metriä, niin tottahan sinne sitten mennään tämmöisessä kansallisessa romanttisessa hekumassa, joka on täysin sallittua, kunhan sitten ei ajaudu siinä määrin, että unohtaa kokonaan sen todellisuuden, missä me nyt kuitenkin eletään. Mutta kansallisromantiikka oli erittäin ympäristötietoista itse asiassa suurimmaksi osaksi, että nämä taiteilijathan oli silloin erittäin huolissaan siitä, mitä jo silloin puunjalostusteollisuus oli Suomen metsille tehnyt. Ja jopa Lönnroth kiertäessään näitä alueita niin teki muistiinpanoja, joissa hän koki syvää huolta siitä, että täällä on metsiä enää jäljellä juurikaan. Ja yksi sellainen niin kuin teoreettinen metodi ikään kuin, mitä me siellä ollaan harrastettu, on ekokritiikki. Se tietysti esimerkiksi kansallisromantiikan suhteen on sellainen, että siitä on olemassa näitä, varmaan tekin olette jossain määrin jostain löytänyt, tai että se tulee esiin, että siinä oli kyse myös luonnonsuojelusta, ja sehän toimi luonnonsuojeluliikkeen tämmöisenä myös yhtenä niin kuin alkusysäyksenä. Mutta meillä on paljon semmoisia taideilmiöitä ja taiteilijoiden tuotantoa ja taiteilijoita, joita ei ole koskaan niin kuin mielletty luontokysymystä käsitteleviksi tai ekologisia kysymyksiä käsitteleviksi taiteilijoiksi. Mutta esimerkiksi Shakespearehan oli henkilö, josta voidaan, hänen tuotannostaan voidaan niin kuin löytää todella suoria viittauksia siihen, mikä oli hänen aikansa Englannin ekologinen tilanne. Mutta valitettavasti meidän kulttuuritutkimus tai myöhempi kulttuurihistorian kirjoitus ei ole ikään kuin ymmärtänyt sitä, että kyse saattoi olla sen suorasta viittauksesta luontoon, vaan se on tulkittu tämmöisessä ihmisen sielumaiseman metaforaksi. Niin ekokritiikki on sellainen metodi, joka pyrkii löytämään nämä viittaukset sen taidehistoriallisen hötön alta, että miten taiteilijat on käsitellyt ympäristösuhdetta, miten ympäristösuhde ilmenee missäkin teoksessa. Voidaan ottaa mikä tahansa teos maailmasta, sillä on aina ympäristösuhde. Mona Lisa, totta hemmetissä se on ympäristösuhteen niin kuin jonkinlainen manifestaatio. Joko ympäristö näkyy siinä suoraan, tai sitten jos ei se näy, niin sehän on vielä kiinnostavampaa, että mitä siinä sitten näkyy. Koska siinä saattaa usein näkyä sellainenkin asia, että taiteilija on sitten saattanut kokea niin, että ei meillä ole mitään ympäristöä tai ympäristösuhdetta. Ja sehän se vasta jännää onkin,
pohtia, että miten joku on tullut siihen ajatukseen, että ihmiselämä tapahtuu jossain ei-ympäristössä tai vain ihmisen itsensä luomassa ympäristössä. No, tämä on nyt sitten itse asiassa Hesarin toimittajan ottama kuva. Tuossa näkyy talo ja siellä kaikki tämä sitten niin kuin tapahtuu, siis se mitä tapahtuu Hyrynsalmella. Siinä ollaan sitten tulilla ja ehkä mä sanon tässä yhteydessä sen, kun meistäkin on jonkun verran kirjoitettu lehdissä ja niin edespäin, niin varmaan semmoinen, minkä tekin olette, siis kaikki, jotka on toiminut niin pääkaupunkiseudun ulkopuolella, niin saa aika ajoin kokea sen, että minkälainen rooli annetaan semmoiselle toiminnalle, joka tapahtuu pääkaupunkiseudun ulkopuolella. Yleensä se on aina friikkien puuhastelua. Jos sattuu olemaan vielä Helsingistä kotoisin, mä en ehkä sanomaan Joutsenosta itse asiassa kotoisin mielestäni, mutta mä oon asunut monessa paikassa. Mutta siellä, siis mä en ole helsinkiläinen, mutta olen siellä nyt aika kauan asunut. Niin halutaan niin kuin nähdä nämä asiat silleen, niin kuin, että jos meillä on Hyrynsalmella tämmöinen taiteilijaresidenssi, joka pyrkii vakavasti niin perehtyyn ympäristökysymykseen ja tekee siihen kaiken voitavansa, että me voidaan sitä käsitellä järkevästi, niin usein meidät esitellään kuitenkin paikkana, joka on semmoista niin kuin hippien hörhöilyä ja tupakin polttelua ja kannabiksen pössyttelyä ja muuta tällaista, vaikka sitä ei todellakaan ole. Siis sitä se nyt ei siis pääsääntöisesti. Siinä on siis meidän pää. Mutta se halutaan siis nostaa semmoiset, että koetaan, että Hesarin lukijat haluaa, että se on hauskaa lukea tällaisesta höpö-höpö-hommista. Ja siis sehän on ihan höpö-höpöä koko lehti, niin kuin ollut monta vuotta. Näitä Sanomat on ottanut kuitenkin ihan vakavaa kannan. Niin. No, tässä näkyy vähän sisätiloja, eli tässä on meidän näyttely taas pari vuoden takaisin, näkyy Sanna Kanniston tuommoisia luontoaiheisia valokuvia joo. No niin, siis tällainen on Mustarintalo fyysisesti siellä, niin mäkin sanon aina välillä Mustarinta teellä. Mustarinta on kuitenkin se alkuperäinen kirjoitusasu, niin sen takia me nyt käytetään sitä Mustarintaa teellä. Se viittaa taas siis veeneihin, eli niihin ihmisiin, jotka asui Kainuussa ennen kuin savolaiset valtas Kainuun. Nykyään veenit asuu Pohjois-Norjassa, mutta Mustarinta on siis niitä harvoja paikannimia, jotka on säilynyt sitä savolaisinvaasiota edeltävältä ajalta. Sitten mun pitäisi näyttää oikeastaan, mä ajattelin, että mä kerron, katsotaan vähän tätä. Siis monelta mun piti lopettaa tää. Mä aloitin tän 20 yli. On vielä tässä semmoinen. Niin, 20, reilu 20. No niin, mennään tähän sitten. Saisi sen asua siellä joku maailma, missä te Joo, hyvä kysymys. Siis meidän niin kuin homma menee niin, että me ollaan asuttu käytännössä mun puolison Alma Heikkilän kanssa siellä, joka on siis myös kuvataiteilija, niin nyt oikeastaan niin kuin enimmäkseen niin kuin tähän asti, mutta nyt me ei enää niin kuin asuta siellä, vaan me asutaan Helsingissä, mutta kyllä me siellä tosi paljon tullaan viettää kuitenkin aikaa, koska ne tehtävät vaatii sitä, että siellä on jonkun aina oltava ja onhan se sillä lailla niin kuin semmoinen kyllä sen talon kanssa niin kuin siinä nyt joudutaan niin kuin olemaan tekemisissä varmaan toivottavasti lopun elämäämme, että ei siitä ikinä silleen irti pääse, mutta että kyllä me niin tavoite on ollut se, että me ei myöskään personoida sitä projektia niin kuin muun ja Almaan. Me ei ole se niin kuin välttämätön kaksikko siellä, vaan se on nimenomaan kuitenkin yhdistys, jossa on nyt jo noin 30 jäsentä. Me ei sitä, itse asiassa se yhdistyksen jäsenyys on semmoinen, mitä me nyt ei hirveästi niin kuin, toikoteta tai pidetä sitä mitenkään nyt niin hirveän tärkeänä, että onko se joku jäsen vai ei. Mutta se jäsenyys on niin kuin se haetaan. Eli tämä Mustarinta seura on Kuvataidejärjestöjen liiton jäsenyhdistys, eli
me toivotaan, että meidän toiminta olisi taiteen puolesta niin kuin ammattimaista. Eli meidän jäsenistöstä suurin osa on kuvataiteilijoita, mutta sitten siellä on muun alan taiteilijoita ja myös tutkijoita ja on ihan niin kuin eri ammattiryhmistä ihmisiä, mutta että meidän taidetoiminta on niin kuin, ikään kuin jyrytettyjä näyttelyitä me tehdään. Eli me halutaan pitää se niin kuin semmoisena haastavana se meidän taidetoiminta ja myöskin niin kuin meidän on aika tärkeää kriittinen taide ja kriittinen ajattelu. Ja oikeastaan semmoinen huippujuttu Mustarintalle oli se, että me saatiin Kulttuurirahastolta 3-vuotinen apuraha tämmöiseen kriittinen taide kriittisessä tilassa projektiin, jonka tarkoituksena on edistää kriittisen taiteen ja kriittisen ajattelun asemaa yhteiskunnassa. Ja me ollaan sitä parhaamme mukaan nyt sitten tehty ja nämä julkaisut liittyy siihen hankkeeseen, eli ne on mahdollistanut sen että me ollaan tämmöistä julkaisut voitu tehdä ja tullaan tekemään vielä ensi vuonna. Ja siinä on vaan se ongelma näissä kaikissa projekteissa ja hankkeissa, että me ei koskaan saada rahaa siihen meidän ihan niin kuin ydintoimintaan, eli sen Mustarintatalon pyörittämiseen tai sellaiseen niin kuin perustyöhön, mikä liittyy vaikka residenssin ylläpitämiseen tai muuhun. Että me saadaan aina, jos me saadaan rahaa, niin se tulee jokin projektille, mikä oikeastaan aiheuttaa meille vaan lisätyötä, mutta ei niin kuin takaa sitä, että me voidaan niin kuin pitää toi meidän perustoiminta pystyssä. Tämä on hirveän tyypillistä nykymaailmalle, että kaiken maailman hanketuot ja kaikki. Meillä on rahaa kuin roskaa, siis kaikkeen niin kuin joutavan päiväiseen. Mutta meillä ei siihen niin kuin oleelliseen työhön, mitä nyt pitäisi just tehdä, niin siihen ei helvetti löydy rahaa mistään. Ja siis meillä on niin kuin, meillä ei todellakaan ole rahasta pulaa, mutta kaikki niin kuin oleelliset asiat on ihan minimiresursseilla, koska se on vain ohjattu väärin se rahoitus johonkin ihan yleensä sellaiseen ei kovin niin kuin kehittävään. Että kyllä tuo EU-hanke maailma on sellainen, joka aina mietityttää. Että mitäköhän järkeä siinä on? Mä nyt yritin täältä avata tätä, mutta tossa. Eli me ollaan tehty tämmönen lehti viime vuonna. Tää on englanniksi Art and Ecological Transition. Tää on siis meidän tällaisia teoreettis-filosofis vallankumouksellisia pohdintoja luonnon tilasta ja ydinhavaintona se, että oikeastaan se liittyy siihen Nature-lehdessä julkaistuun näkemykseen, että me ollaan menossa tämmöiseen niin state shiftiin, eli on kaikki niin kuin mahdollisuus, tai siis niin meidän kannattaa valmistautua siihen, että tämmöiset niin kuin ekologiset järjestelmät saattaa hyvin nopeasti romahtaa seuraavien vuosikymmenien aikana. Eli me ei puhuta siitä pikkuhiljaa tapahtuvasta niin kuin, ekologisen ongelman pahenemisesta, vaan me niin kuin erittäin arvovaltaiset tiedeyhteisöt maailmalla on sitä mieltä, että me ollaan, niin kuin saatetaan olla hyvin lähellä sellaista laajaa romahdusta, joka siis on samalla sivilisaation romahdus väistämättä. Että puhutaan siis sellaisista NS-ekosysteemipalveluista, jotka pitää sivilisaatiota pystyssä. Ja siis todellakin siinä artikkelissa näin todettiin, että tässä on kyse sivilisaatioiden romahtamisesta. Ja nämä niin kuin tällaisia tekijöitä, jos oikeasti niin pikkuhiljaa niin tulee myöskin sellainen, niin kuin, että miten mielenterveys pysyy kasassa. Niin siinä on taiteella ihan äärimmäisen tärkeä rooli, koska taide ensinnäkin voi käsitellä sitä, että miksi mitään ei ole tehty. No sehän voi olla alitajuinen se syy, että me ei pystytä käsittelemään tätä sen takia, että meillä ei ole siihen välineitä meidän koulutuksen tai muun kautta. Ja sitten kun me tajutaan, että mikä tämä tilanne on, niin sitten me iskee niin kuin, tällaiset niin kuin defenssimekanismit päälle, että me torjutaan se. Ja nyt tällaisia juttuja niin kuin käsiteltiin tässä, mä ehkä erityisesti tässä mun erittäin synkässä artikkelissa, niin mä voin laittaa niin lähinnä tämän että mun mielestä tämä on niin jotain tosi oleellista, että me nimitetään meidän niin tämänhetkistä yhteiskuntaa ja ihmisyyttä konsumeristiseksi. Me ollaan konsumeristeja, kuluttajia. Ja kun katsoo sanakirjasta, mitä konsum tarkoittaa, niin se on siis niin kuin tätä.
Ja siis kun se lukee just täsmälleen nyt tässä, että mitä nyt on tapahtumassa. Että asiat on niin äärimmäisen yksinkertaisia, ne on suoraan meidän edessä, me nähdään ne kaikki ja sitten me ollaan me ei ymmärretä. Niin silloin on se psykologinen prosessi, me tarvitaan aika laaja tämmöinen terapeuttinen prosessi. Ja se on taiteen tavallaan sitä ihan perinteistä toimintakenttää. Et se ei yksilöterapiaa, vaan se on tällaisten laajojen psykologisten klikkien ikään kuin purkamista parhaimmillaan. Tai ainakin sillä voi olla jotain annettavaa siihen tässä nykytilanteessa. No, niin, tässä nyt olisi vaikka mitä esiteltävää. Meillä on mulla ensinnäkin loppuu aika, mutta että meillä on tosiaan hirveän hyviä tyyppejä lähtenyt siinä mielessä mukaan, että meillä on Paavojärven edustaa taloustutkimusta ja degrowth-ajattelua ja kuten hänen veljensä Timo, jossa on täällä. Ja sitten esimerkiksi tässä julkaisussa on Karoliina Lumaan ekokriittinen analyysi Pekka Jylhän teoksista, joka on tiettävästi ensimmäinen akateeminen artikkeli, ekokriittinen tulkinta kuvataiteen teoksesta, siis visuaalisen taiteen teoksesta. Siis niitä on ollut joitakin, mutta me ei pidetty siitä tyydyttävinä. Eli me yritetään tuoda ekokritiikkiä teoreettisena metodina kuvataiteen tulkintaan. Nyt varmasti alkaa jo aika loppuun. En mä tiedä tätä. Ei. No, mutta mulla on niin paljon vielä sanottavaa, niin mä yritän pitää nyt hirveätä kiirettä. Eli sitten menee se meidän energiajulkaisu. Eli sen lisäksi, että meillä on nämä tämmöiset teoreettiset, taiteelliset pohdinnat käynnissä, niin meillä on myöskin käynnissä Mustarintatalon ihan fyysisen toimintaympäristön prosessointi. En mä sinä pelkää. Niin, mutta siis että me halutaan oikeasti fyysisesti ottaa, siis hoitaaksemme se, että Mustarintatalo ei se toimisi niin saasteettomasti kuin mahdollista. Ja itse asiassa nykytekniikalla, kun se oikein hyödynnetään, niin me pystytään tekemään siitä lähestulkoon päästötön siitä kiinteistöstä, mikä on aika yllättävää, kun se on kuitenkin näin pohjoisessa tai vielä tästäkin pohjoisempana ja vaativissa oloissa ja vaaran lailla. Mä oon pohtinut itse sitä nyt varmaan 10 vuotta, että miten se on mahdollista tehdä se systeemi niin, ja nyt me ollaan siinä aika pitkällä, ja me ollaan saatu siihen rahoitusta koneensäätiöltä, että me pystytään ainakin suureksi osaksi toteuttamaan järjestelmä, jossa on tuulivoimalla. Sehän meillä siis on ollutkin siellä, se miksei se nyt toimi on synkkä tarina, joka voin kertoa sitten myöhemmin olla. Mutta kuvaa siis vaan sitä, mitä Suomessa on viimeisten vuosien aikana uusiutuvan energiantuotannon parissa tapahtunut. Mutta siis tuulivoimalla, aurinkosähkö, aurinkolämpö, maalämpö, biokaasu varavoimalähteenä ja sitten iso energiavarasto, eli kausivaraaja, johon me talletetaan lämpöä kesällä, kun sitä on ihan ylenmääräisesti tarjolla. Ja tätä ohjaa tämmöinen avoimen lähdekoodin periaatteella toimiva Linux-tietokone, jonka kehittely tai sen softan kehittely lähinnä on nyt täällä käynnissä. Ja meillä on sellainen työryhmä, että jos teistä on joku sellainen, joka on kiinnostunut tämmöisistä teknisistä jutuista, niin hirveän mielellään otetaan työryhmiin. Meillä on oikeastaan parikin työryhmää, mutta se on ainakin sellainen, mikä on lähtenyt tosi hyvin käyntiin, että meillä on tuo porukkaa suunnittelemassa nyt sitä automaatiosysteemiä. Terähän tietää sitten varmaan itse asiassa enemmän tällä hetkellä kuin minä, kun olen ollut vähän tuolla katveessa. No niin, mutta jotain kuitenkin. Sitten niin, talous. Se on kuitenkin kaiken taustalla tällä hetkellä, että siis se hulluus, missä me eletään, niin sehän pohjaa oikeastaan aika pitkälti talouteen. Eli talouden ylikorostumiseen, niin kuin hyvin tiedätte täällä kohtuusliikkeessä.
Me haluttiin sitten, niin kuin, me etsiskeltiin, että miten me voidaan sitä kontribuoida, ja me löydettiin oudosti herra Keynes, joka oli suuri taiteen ystävä, vietti elämässään suurimman osan aikaa taiteilijoiden parissa, ja hänen niin kuin, mun mielestä ydinsanoma oli se, että talous on ilmiö, joka tulee niin kuin sijoittaa osaksi ihmiselämää siten, että on muitakin ihmisen toimintoja. Ihmisen elämään kuuluu paljon muutakin kuin talous ja talouden ajatteleminen. Ja se on jo aika vallankumouksellista tänä päivänä, koska oikeastaan suurin osa meidän päättäjistä on sitä mieltä, että ihmisyyteen ei kuulu mitään muuta kuin laskennallista taloudellista ajattelua. Ja Keynes ei ollut mikään tavallaan vallankumouksellinen. Ja ehkä siinä nyt onkin vähän sellaista, että se vallankumouksesta puhuminen voi olla sinänsä harmillista, koska meillä on aika isoja jo historiassa aika laajalle levinneitä ajattelutapoja, jotka voi itse asiassa auttaa meitä hirveästi tässä meidän prosessissa kohti parempaa tai sitä niin kuin ikään kuin tätä havahtumista. Ja Keynes voi olla yksi elementti siinä, että kun me pystyttäisiin murtaa tämä niin kuin uusklassisen talousteorian aivan käsittämättömän typerä ajatuskehikko, ja kun se on teoriana ihan siis nollaa, niin kun me pystytään sitä niin kuin akateemisella tavalla lähestyyn ja tuodaan siihen nämä kaikki muut inhimillisen tiedon osa-alueet ja kaikki muu akateeminen tieto kuin talousteoria, ja tuodaan niin esimerkiksi Keynes yhtenä esimerkkinä toisen tyyppisestä talousteoriasta, niin me pystytään niin murtamaan sitä jäätä tai sitä semmoista jäätävää tyhmyyttä, mikä meidän niin kuin, yhteiskuntia hallitsee. Ja sitten kun me saadaan sen murtuma sinne, niin sitten me saadaan itse asiassa tuutattua kaikkea sitä muuta oleellista. Eli tuntuu siltä, että ekologisella puheella tai ympäristöliikkeellä ei ollut mitään niin kuin, mahdollisuutta vaikuttaa siihen, mihin suuntaan meidän yhteiskunnat menee, niin kauan kuin meillä on tämä neoklassinen neoliberaali niin kuin, valtarakennelma. Eli meidän täytyy ensin pystyä rikkomaan sitä neoklassista rakennelmaa ja luomaan ikään kuin kenttää semmoiselle kriittiselle, fiksulle, hyvälle, kokonaisvaltaiselle puheelle. Ja sitten kun se niin tila sille on olemassa, niin sitten me voidaan tuottaa sinne niitä sisältöjä. Me voidaan ehkä nähdä vasemmiston uusi tuleminen tai jotain muuta tällaista. Mutta nykytilanteessa tuntuu, että puhumme sitten taiteesta, puhumme sitten ekologiasta, puhumme mistä tahansa yhteiskuntaan liittyvästä asiasta, niin se törmää sellaiseen, niin kuin, että sen ihan kun mä puhuisin jollekin printteille tai jotain tämmöistä, sitä ymmärrystä tai kieltä ei ole olemassa tällä hetkellä meidän päättäjien ja meidän yhteiskunnan kaikkein suurimmassa arvossa pitävien ihmisten parissa. Ei ole, niin, meillä ei ole yhteistä kieltä, me ei pystytä puhumaan järkevästi. Nyt se kieli pitää niin kuin löytää, se kieli pitää saada sinne niin kuin ikään kuin käyttöön ja sitten niin kuin saadaan paljon aikaisemmin. Mutta sitä me niin kuin yritetään tässä lehdessä. Tässä on oikeasti tosi hyviä näkökulmia niin kuin tähän keynesiläisyyteen ja miksi Keynes voisi olla jonkinlainen, mä sanoisin, että niin kuin erittäin hyödyllinen välivaihe tai sellainen erittäin hyödyllinen työkalu, jolla me voidaan edetä sitten vielä pitemmään. Mutta nyt on varmasti jo se 8 euron soveliaaseen hintaan, mitä voi ostaa mitä. Menee hyvään tarkoitukseen. Joo. Onko se valmistelun 8 eurolla kannattaa optio hankkia?